Mun on pakko kysyä se kysymys, mitä moni median edustaja tässä vaiheessa haluaisi kysyä, kun tulkitsin vähän eleitä jäällä, niin kysyn, että mikä on Spede Pyörälän jatkon tulevaisuus? No eiköhän kaikki nähnyt, että miten, mikä tunteen porukas sieltä tuli, että kyllähän tämä on varmaan mun osalta tässä. Jätätkö pienen takaportin auki vai kiitänkö tässä vaiheessa näistä upeista vuosista? Niin pieni, ettei siitä minä mahu. Sitten täytyy sanoa, että tämä on ollut kyllä aivan uskomattoman upea matka ja olet tarjonnut kyllä sellaisia elämyksiä niin mulle selostamossa kuin koko Kiekko Suomelle. Ja ei voi muuta kuin hattua ottaa päästä pois ja kiittää näistä hetkistä, mitä olet tarjonnut. Kiitos, Pede. Kiitos paljon sinne yläkertaankin. No, lopullinen päätös varmaan tuli siinä kauan mittaan, että varmaan joskus sen marras-joulukuun vaihteessa oli vielä vähän semmoinen fiilis, että vois vielä ihan hyvin pelatakin, mutta Hapan kanssa siitä juteltiin ja päätettiin, että ei ihan vielä lyö lukkoon vielä suunnitelmia, että saa vielä aikaa miettiä ja ehkä sitten siinä vuodenvaihteen jälkeen rupesi enemmän vaakakuppi kallistuu sille puolelle, että alkaa. Ei ehkä enää pysty olemaan semmoinen pelaaja, mikä haluaisi olla. Ja kaikki valmistautuminen ja peleihin ja palauttelut pelien jälkeen ja taas valmistautuminen seuraavaan rupesi tuntua vähän raskalta. Ja hyvissä ajoin ennen playoffeja oli jo päätös tehty, että viimeiset pelit on uralla, niin tälle kaudelle ja siihen loppuun. Varmasti vähän ehtinyt prosessoida tilanne, että totta kai tästä ei ole vielä pitkä aika, että normaalisti jos olisi jatkanut uraa, niin tähän asti olisi lomailtu vielä, että se varmaan tulee siinä vaiheessa sitten konkreettisesti, kun muut rupeaa palailemaan hallille ja reeneen pariin ja itse ei tarvitsekaan siihen lähteä, mutta varmaan pitää vielä vähän ajan kulua, että saa kaikki ajatukset kasaan ja onneksi tässä nyt on aikaa miettiä, että mitä sitä sitten isona tekisi. Jääkiekko nyt ei varmasti lähde mun elämästä mihinkään, että molemmat pojat pelaa jääkiekkoa, että niiden kautta tulee olemaan niin kuin vahvastikin mukana kuljettamassa ja kuskaamassa ja kannustamassa ja ihan varmasti olikohan toinen vuodesta, joka sanoi, että nyt kun sä lopetit, nyt ei voi mennä katsomaan jääkiekkopelejäkään, niin totesin vaan siihen, että nyt me voidaan just mennä katsomaan niitä pelejä ja iskakin voi olla mukana, että varmasti tullaan hallilla olemaan ja katsomassa kärppäpeliä. No, tuleva on aika lailla auki vielä, että otetaan vähän aikaa happea ja mietitään, että mikä se olisi se mistä saisi eniten niitä kiksejä. Ja varmasti jollain tavalla, niin koko elämänsä jääkiekossa ollut mukana ja urheilussa mukana, niin jollain tavalla niin varmaan jatkossakin tullaan siinä olemaan se, että mitä se on sitten, että onko se valmentaminen vai jotain muuta, niin se varmaan hahmottuu vielä tuossa ajan myötä, mutta niin kuin sanoin, niin aluksi otetaan ainakin pikkusen happia ja irti jääkiekosta ja katsotaan sitten, mitä tulevaisuutta tulee. Uran varrelta kyllähän nyt sieltä löytyy niitä käännekohtia ja kohokohtia paljonkin varmaan. No jos rupeaa niin miettimään sitä ammattilaisuuteen siirtymistä, niin kai se oli hienoa silloin nuorena poikana pääsi puukoppiin omien esikuvien ja idoleiden viereen pelaamaan, mistä oli haaveillutkin. Ja aika varhaisessa vaiheessa kuitenkin sitten joukkueena saatiin menestystä, niin pääsi kokemaan niitäkin,
niitäkin tunteita, että miten, mitä se vaatii voittaminen ja varmasti ne ensimmäiset mestaruudet just on niitä kohokohtia itselle omalla uralla ja tietenkin sitten siirtyminen ulkomaille, että ei olekaan enää oman kylän poika, vaan on niin kuin ulkomaalaisvahvistus, joka tuo sitten omat vaatimukset sinne peliin, että sulta odotetaan paljon enemmän ja sun pitää pystyä niihin sitten vastaamaan. Joissain paikoissa onnistuu ja joissain paikoissa ei onnistunut, että sekin kuuluu lajin luonteeseen. Ja maailmanmestaruus tietenkin yksi semmoinen, mikä oli iso kohokohta ja sitten paluu ulkomaan kierrosten jälkeen niin takaisin Ouluun ja sai vielä kerran maistaa sitä menestystä. Se on varmaan se yksi, mikä on mua ajanut eteenpäin ja mikä ajoi vielä viime vuosinakin, että sitä olisi halunnut vielä yhden kerran päästä juhliin sitä mestaruutta. Se jäi haaveeksi, mutta niin onneksi sitä pääsi kuitenkin jonkun kerran kokemaan. En ole ensimmäinenkään varmasti viimeinen, joka tulee sanomaan, että jää ihan varmasti kaipaan tai koppielämää. Että se on semmoista aika spesiaalia. Sitä on vaikea kuvailla semmoiselle, joka ei sitä ole itse kokenut, mutta semmoista kaveruutta, veljeyttä, mitä siellä kopissa on ja niitä juttuja ja yhdessä tehdä hommia semmoisen just tavoitteen unelmien ja päämäärä eteen, niin se on, ja se tuki, mikä sieltä tulee, niin se on varmasti semmoinen, mitä jää aika kovastikin kaipaan. Paljonkin on muistoja fanien ja kannattajien kanssa, mutta varmaan yksi semmoinen niin kuin hienoin, mitä pääsi kokemaan ja näkemään, niin oli 2005 mestaruus, joka ratkesi Helsingissä, kun tultiin silloin yöllä, en muista monen aikaa, mutta kun saavuttiin lentokentälle Oulusaloon, niin se oli niin kuin ihan täynnä faneja porukkaa ja se kuinka niin kuin iloisia ja mielissään ja messissä ne oli, niin se oli semmoinen niin kuin muisto, mikä itselleen jäänyt hyvin vahvana mieleen, että se oli aika siisti kokea ja totta kai niin kuin se kannustus, mikä Raksilassa on, niin se on aina semmoinen, mikä lämmittää itsellä sydäntä. Ja sitten myöskin tuolla reissupeleissä, kun pelataan, niin siellä yleensä aina löytyy sitä mustaa, valkoista ja keltaista väriä. Että se on niin itselle ollut mukava saada sitä tukea sieltä fanien puolelta ja toivottavasti itsekin on pystynyt antaa faneille elämyksiä ja kohdellut heitä hyvin, kun he ovat niin kohdelleen mua hyvin. Voisin vielä sanoa tuleville pelaajille, nykyisille pelaajille, miksei myös faneille ja muillekin ihmisille, että unelmoikaa isosti ja tehkää ihan kaikkenne niiden unelmien eteen. Sillä aika menee aika nopeaa, että ei kannata jää tulemaan makaamaan, vaan ja ihan kaikkensa niiden unelmien eteen, niin niitä pystyy joskus saavuttamaan.